Naantalin vanhassa kaupungissa kulkiessa tulee mieleen, millaisilta joulu on näyttänyt menneinä aikoina. Kaupunki on rauhoittunut vilkkaan kesän jäljiltä, on hiljaista ja rauhallista. Ulkona on kylmää, mutta tuvassa tuntuu joulun odotus ja lämpö. Kurkkiiko tonttu ikkunasta? Tätä ovat lapset odottaneet yhtä jännittyneinä 100 vuotta sitten kuin nykyisinkin. Vietämme joulua usein läheistemme kanssa. Mielissämme ovat muutoinkin meille tärkeät ihmiset. Joulu on myös hyvien tekojen ja hädänalaisten muistamisen aikaa. Naantalin kaupunki on joulukorttien lähettämisen sijasta tehnyt lahjoituksen Pelastakaa lapset ry:n keräykseen. Haluan toivottaa täältä Naantalista kaikille lämmintä ja levollista joulua sekä onnellista uutta vuotta.